tulevia ilmaoperaatioita tällä keikalla. Se on ohjusten ja kiväärien peitossa. Mitä jos eliminoisit sen tuolla ikivanhalla tykillä? Okei, mulla oli kerran perunapyssy. Tää toimii varmaan samoin. Paina näppäimiä nopeasti, jotta voima pysyy ylhäällä. Tähtää vasemmalla analogitauvalla ja ammu painamalla R1 näppäintä. Mutta varo, jos ammut liian kauan, ase ylikuumenee ja sun on odotettava sen jäähtymistä. Yritä ampua tota kopteria! Oh, you're the-